Niko! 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 No. Niko! Mitä? Tiedätkö mikä päivä tänään on? Tiistai. Ai! Urpo, tänään on perjantai. Tiedätkö sä mitä se tarkoittaa? Pelataan vovia. Ei. No mitä sitten? Dark Souls juomapeli. Voi pass. Dark Souls juomapelin säännöt. 1. Aina kun pelaaja käyttää estusflaskin, joutuu hän juomaan yhden hörpyn. 2. Aina kun pelaaja kuolee, joutuu hän juomaan yhden hörpyn. 3. Aina kun pelaaja käy bonfirella, hän joutuu juomaan... Arvasitte oikein, yhden hörpyn. 4. Jos pelaaja kuolee typerän virheen takia, hyppää liian korkealta tai tippuu johonkin kartan ulkopuolelle, joutuu hän juomaan koko tuopin. Tämä on Dark Souls-juomapeli. Armoa ei anneta.